Patori! Vittu, se jatkaa sun ihan skutsissa. Se on jo muutaman vuoden ollut turvavyön käyttöpakko takapenkillä Suomessakin. Piipa, pidätys! Patori! Sä yrittänyt soittaa se? Menee vastaajalle. Oot sä jättänyt mitään viestiä? On parempi puhu kasvotusta. Ei anna tänne sitä luuria, mä pääsille kaverille sellaiset viestit, että se kiipee kuuhun karkuun. Hei. Ei tarvi soitella, ollaan just perillä. Noni, Patori! Patori! Puutarha, tontti, lukemattomilla mahdollisuuksilla, mutta paha vaan, ne on kaikki jätetty käyttämättä. Ei taida olla ketään kotona. Ei, kato, täällä sinne oli kotikäyntikeikat siellä veduissa, niin se on mennyt peitoalle piiloon, kun kuulin, että me tullaan. Ei välttämättä ihan niinkään. Avaa paskaa! Hei, me tiedetään, että sä olet siellä! Oot sä mies vai hiiri vai hamsteri? Tule ulos, niin katsotaan! Lopeta. Tulee joku toinen kerta. Eikö se on siellä? Hei, mulla on vahva tunne. Verot heiluu! Kuvittelet. Mitäs muuta sä siellä Ruotsissa teit niitä turvamieshommien lisää? Sä nyt ihan lääkärinäkään varmaan niitä kotikäyntejä tehnyt. Kaiken näköistä periaatteessa. No, siinä on nyt semmonen viesti, että sen tajuu sokee persreijälle. Jumalauta, jätkä! Mitä sä nyt hermoot? Nyt sä ainakin tajuat, että meidän kanssa ei pelleen. Meidän! Keiden meidän? Näinkö sä luulit, että se jättää Samin rauhaa? Tää? Vitu idiootti. Kiva, kun lähdit mukaan, Jere. Todella hieno homma.